Näköjään. Sensuroituja sanoja. Kaunista. Kato. Se on hyvä. Se on komia. Sehän minäkin. Mun kyllä kiinnostaa sun mielipiteensä ollenkaan. Koku, mitä siinä huijot siinä? Annahan minä tulkkaan. Anna mennä. Ilmeisesti pitäisi lähteä kahtomaan, jotakin on tulos. Jotakin tulos. Mennään kahtomaan. Tervetuloa tänne Kummakonin FF-fightiin, jonka järjestää ilomielisesti Team yli 9 tonnia. Siellä luvassa on seikkailua, huumoria, vähän kaikenlaista, mutta sitä pitemmittä puheitta, ottakaa hyvä asento penkiltänne ja rentoutukaa. Isä, se tulee. Mikä tulee? Se iso paha susi. Iso paha susi! Oletko sinä se iso paha susi? Olen Adeptus Astartes, rynkkapuolta rynkka. Space Marine Facebook chapterista. Olen Imperiumin vihollisille tuho ja tuomio. Olen Levannussin poika, Emperorin valittu. Ja Inquisitio on julistanut meidät kerettiläisiksi. Ja minun on tehtävä se, mitä sudet parhaiten tekevät. Ymmärsikö kukaan yhtään mitään? En anna sinun tehdä sille. Anna isä hoitaa. Ettekö te parempaa pysty? Haha! Taidanpa mennä tuhoamaan tuon naapurikaupungin. Emperorin nimeen, Synkkapen rynkkaa! Ei, Koku, ei, me emme voi tuhota häntä, hän on liian voimakas. Meidän täytyy etsiä lisää apua. Hajaantukaa ja etsikää. Mä en sano edes yrittää. Yritäks? Epistä. Niin kaikki oikein meni. Ei hätää. Sankarimme on nyt menneet hakemaan varmasti erittäin voimakkaita sotureita kaikkialta. Vähän kaikkialta, jotta se itseäkin vähän alkaa. Ei me varmaan ketään ylimääräisiä tarvittaisi, mutta pojan mieliksi. Täällä näkyy muutama vahvan oloinen. Tulkaapas näyttämään minulle, onko teistä minun riveihini taistelemaan. Voisitko EV ja Snowball Frost
astua lavalle. Sorry. No terve, pikku kettuseni. Tulin manaamaan sinut syvimpään Tuonelaan. Kohta pääset muiden ponien kanssa paratiisiin nauttimaan olostasi. Kun minä manaan sinut. Tainnutus loitsuu! Kirauspölyä! You scratch! Niin? Pimeyden linja! Niin? Lehdestä loppuu! Niin? Sulla on hitaita taikoja. Kyllä se tällä taitaa olla ohi. Ja nyt kun etsitään voimakkaita taistelijoita mukaan, niin poiketaan tavallisesta ja huudatetaan, kummalla on korkeampi power leveli. Tällä puolellako? Vai tällä puolella? Kyllä skootteri kertoo, että täällä se paljon voimakkaampi on. Se Spacewolf on liian voimakas. Me tarvitsemme apua. Onko sitä yleisössä ketään, joka on yhtään voimakas ja tarpeeksi rohkea auttamaan meitä?
Näkyykö? Näinkö siellä? Rohkeutta ja voimaa. Nouskaa! Taistelkaa! Voisitko Derek Halle ja Neli Ackerman astua lavalle? Yksikään susi ei pärjää kauan ilman lauman apua. Tarvitsen laumaa. Viimeinen keino. Nyt kaikki huutaa, jotka sippaa saitsia Derekille. Oliko tämä sitten voitettu? No, kaipa on enemmän kuin yksi tapa voittaa taistelu. Ja nyt huudatukset vasemmalle puolelle. Ja toiselle puolelle. Voitto on selvästi tullut hänelle. Tule mukaani, autakkaa meitä. Mitä? Ei Koku! Et sä tullut tänne tappelemaan muita. Ei Koku. No, mä kyllä juontamisesta tiedän paljon enemmän kuin sinä. Mä uskon, että tää kannattaa jättää ihan ammattilasi käsiin. No niin. Olemme täällä nytten hakemassa erittäin vahvoja sotilaita, taistelijoita, hurmaajia, mutta kuitenkin meidän siniseen nurkkaukseen tulee Juri ja punaiseen nurkkaukseen tulee Jean Christein. Tää hevonen tuli potkimaan pellalle.
näin on tämäkin jännittävä taistelu päässyt lopputulokseen. Ensin huudatuksia siniseen nurkkaukseen. Seuraavaksi huudatuksia punaiseen nurkkaukseen. Tämähän oli suorastaan huutokuoroa. Olkaamme hyvä ja nähkäämme voittajamme punaisessa nurkkauksessa. Ja sinä me mukaamme. Niistä yksinään ei ole kiinnostunut kaverilla yhdessä. Yleensä meni pimertään näistä eikä taavaa. On siellä joku. No niin, tänne mä tappelemaan, että älkää siellä liialta. Tässä näin. Tänne näin. Sano näin. Tänne näin. Vuosikus, Darth Eldritch ja Asriel Draenor astuu lavalle. Mitä? Pelkkä penikkako minua vastaan taistelee. No, jos luovutat nyt, pidän huolen, että kuolemastasi tulee nopea ja kivuton. En koskaan. Anna sinulle täten pelkän tunnon siitä, mitä minä todella pystyn tekemään. Force push. Minä en usko väkivaltaan. Minusta meidän kaikkien vaan pitäisi olla ystäviä. Kaikki. Jokainen voi olla hyvä, jos vain haluaa. Hiljaa! Voin minä koittaa tätä tappelua. Tuoko oli paras mihin pystyt? No, ainakin edes yritit taistella vastaan. En nimittäin kehtaa käyttää valomiekkaani pelkureihin. Sinä todellakin olet idiootti, kun luulit pärjääväsi minulle. Oho, lauvivaihe jäi päälle, mutta et jätä minulle vaihtoehtoja. Minun on pakko näyttää sinulle todellinen muotoni. Ei tämä ei ole mahdollista. Todelliset Sithit eivät voi kuolla. Minä tapaan sinut!
Tässä on vielä luppoaikaa. Kyllä mä meille vielä yhden löydän. Täällä näkyy vielä vahvoja mahdollisesti. Katsotaanpas mitä te osaatte ja lähtiteikö kumpikaan teistä minun mukaan. Voisikos Arthur Greenland ja Francis Bonneville astua lavalle? Kuule Francis, mä tiedän, että sä tykkäät käydä siellä baarissa juomassa kyllä kavereittes kanssa, mutta sä voisit silti varmaan vastata siihen puhelimeen. Minä tein meille ruokaa, minä huolen sun ja Peter. Hän siellä itki boksissaan. Sanoin jo. Mutta mon amour, kyllähän sinä tiedät, että minä suljen joka kerta puhelimeni, kun menen Trion kanssa baariin. Totta kai minä suljen sen ihan vain sen takia, että voisin ottaa viiniä edes vähän. Ai vähän! Siinä vielä kyllä tästä vähän saa! Vai niin? Minäpä valitsen erilaisen taistelutaktiikan. Lavanin jatkotaan. Vai että niin? Sun aikainen sotataktiikka. Sotataktiikka on antautua. Se ei ole totta! On! Muista piraattia. Vai näin? Tuo kyllä otti egooni. Eikö se meni jo ajat sitten? No. No. Minäpä sitten näytän sinun egollesi mojovan iskun. Summonapa lapsemme. Tule tänne ja kerro äidillesi kuinka huonoa voidaan. Mitä? Ja tästähän tulee helppoa. Kuule Emanti, sun ruoka on niin paha, että me mieluummin syötäis joka päivä väkkärissä. Amerikankaa! Mitä? Mentäväs paikalle! Vai että summonaamiset! Lavaninjat, voisitteko tuoda sen summonikirjan? Kuamodo adessiram exitan, kotiam nigna korskut sinut skonam dolorem, et dolor in amore non possis. Tämä kyllä näytti enemmän perheriidalta kuin taistelemiselta. Mutta mun poika haluaa lisää meille väkeä, joten katsotaan, kummalla on korkeampi power level, jos teistä kahdesta on yhtään mihinkään. Huudatuksia tälle puolelle! Huudatuksia tälle puolelle! No te olette yhdessä yksi. Aina riidellä, ei oo kiva. No anteeksi.
ei teitä olisi tarvittu tähän hommaan. Minä sain meille 2. Niin. Ai, 3 itse asiassa. 3. Harvi. Iso passusi! Kierros 2! Näyttää kiinnostavaa. Saunoit summonit, Frans! Löysitkö sä edes ketään sankaria tänne? Löysin. No niin! Summonit kaikki! Kaikki maalle! Kaikki voittajellaan! Auttakaa meitä! Kaikki! Lähti kymmenen päästä! Nyt lähti! Yes! Yeah! Mitä sä sanoo? Anteeksi, hetkinen. Olet vahva! Nyt pitää laittaa kaikki peliin! Pelatkaa aikaa! Pelatkaa aikaa! All right! Täytyy nousta. Yes. Ei. Onko se ohi? Onkai se. Onkai se. Onko se ohi? Se on ohi. Voitettiinko? Se on ohi. Ja jälleen kerran se oli tuon vika. Se on ohi. Kyllä vain, se on ohi. Ja jälleen kerran. Jälleen kerran. Maailma saa kiittää Gokua ja hänen ystäviään tästä pelastuksesta, joka meille on saavutettu. Kiitos teille, urheat taistelijat ja katsojat. Till the next episode of FF Fight G!
paikalle tulleita katsojia ja osallistujia ja näemme ilmeisesti ensi kerran Anime-Konissa. Näkymämme siellä sitten. Kiitos vielä oikein paljon. Ja nyt se sali ihan oikeasti tyhjäksi. Tulee seuraava jos mikä jonottaa äkkiä hänet! Älyttömästi äkkiä juuriväkki! Kiitoksia kaikille! Kiitoksia kaikille! Muistakaa tukea Facebookissa! Aivan parhaita! Varsinkin minä!